lasitka. Mä tiiä, sä oot niin pimeä, et kuljet lanssil. Vedän vitutukseen pamei, harvoin namei. Jos lasitko jostain muut sossulle, ammu sua ku possua. Huumeet kuuluu mun elämää. Fake it friend voi heittää selän taa, ne haluaa sulle pahaa. Niitä pitää sormet sahaa. Samoin rotat ja kytät. Tää keliksellä on ollut vuode. Laitosta neljä takana. Ja neljä... Vittu kun danssi iskee, kun nyrkki oikeesti. Jumalauta vittu. Bugatti paitaa tälle, motherfuckers. Kuka oli OG Lexa? Mitä hän teki ja missä hän on nykyään? Ollut laitoksessa viimeiset vuodet. Kaikki huolet tullut. Kerran kuusi yksi vitun loma. Ja sekin vitun loma. Jou, kaikki muijat. Kirjoittakaa te tisse OG Lexa tai Arthur G. Päästi MS. Olla hetero ihan häälle. OG Lexa oli 2010-luvulla elänyt suuri taiteilija, räppäri ja snap-julkis. OG Lexan maistorista löytyy nyrkkeilyvideoita, ihan uskomattomia ninjapotkuja sekä Q&A-kontenttia. Kysyttiin, että monta ei oot hakannut. Sanotaan, et liikaa. Tieto siitä lifestyleista. Jokis kun kasvaa, niin elämä ei oo helppoo. Ei todellakaan rastilla, korso, kaikki mallit vittu, ei oo helppoo, ei, ei. Kun sinä kuulet sanat OG ja Lexa, niin mitä sulle tulee ensimmäisenä mieleen? Denssisati-video. Vittu kun denssi iskee, kun nyrkki oikeesti. OG Lexan suuret elämän viisaudet. Kysyttiin, että mitä saa pilluun, niin siitä vaan tulee, kun tulee. Ninjapotkut, salivideot vai nyrkkeily? No mulla tulee mieleen OG Lexan kullikuva. Kaikki varmaan näki sen silloin veetinä, vaikka tietysti niin kun oli tosi ikävästi niin kun jakaa sitä kuvaa ja tosi laitonta. Ja oikeesti se muija, kuka beittas sen, niin se todennäköisesti palaa kiirastulissa ikuisesti. Älkää tehkö noin lapset. Ai miten mä tiedän, että se oli muija, eikä äijä, jonka sen beittas? Koska Lexa on hetero. Olla hetero ihan häälle. Ja Lexaa ei huijaa kukaan. Anna priimaa! Anna priimaa! Anna priimaa! Anna vittu priimaa! Mut joo, se kuva on tosiaan pinttynyt mun muistiin, niin mä pystyn todennäköisesti piirtämään sen täydellisesti. Et se kuvakulma oli silleen, tiedättekö te, vessan lattialta ylöspäin katsottuna. Sitten Lexa hymyili siinä kameraan, samalla kun se piteli sen mahaa. Ja sitten mun mielestä Lexalla oli valkoinen teepaita sen päällä, ja sit siinä taustalla näkyi noi suihkut. Ja mun mielestä semmonen puinen penkki myös. Valitettavasti suurin osa näistä OG Lexa-jutuista on kadonnut vuosien varrella bittiavaruuteen. Mutta onneksi nämä ihan kaikista parhaat tulee pysymään ikuisesti interwebseissä. Aloitetaan videolla nimeltä OG Lexa soittaa Aaro Järviselle ja uhkailee. Jos kytät tulee peliin, vittu mä alkaan nekin saatana. Sä et tiedä vittu keneen kanssa leikit vittu läpärä. Se on sitä ihan ketään vaan mut vuotta, mä oon vittu... Tässä ei sinänsä ole mitään muuta ihmeellistä kuin se, että OG Lexa lopettaa ton uhkailupuhelun ihan niinku minkä tahansa muunkin puhelu. Et sieltä tulee vaan semmonen ilone. Heippa! Ottakaa sumopaini, niin siinä se voisi olla hyvä. Heippa. Oikeesta äijä, mä vedän sua niin vittu levyyn ensi kerran kun mä näen sut. Moikka! Sitten oli myös OG Lexa vs Arturi G. Beefi. Eli tää Arthur on siis tää toinen heteroäijä, jonka kanssa Lexa oli kanssa pizzalla. Mä en oikein näistä MS-postauksista tajunnut, että mistä tää beefi johtuu. Muuta kuin siitä, että Arturin vaatteet osti laitos. Tähän päätyi ne kurun ostamat Jordanit. Ne kurun ostamia laitoksen. Hauskaa. Mutta ainakin me saatiin tän beefin ansiosta Arthur G. Distrack, joka on ehdottomasti Lexan tuotannon parhaimmistoa. Mutta onko se vaan mä, vai kuulostaako tää vähän niinku sussilta? Kuuntele kuru, on vaan velkoja, mitä ei voi maksaa rahalla. Ja pidä joku takana. Varata vaan. No jos me unohdetaan noi aavistuksen homohtavat kommentit, niin OG Lexa teki myös Limmillin kanssa biisin nimeltä Matafakaa. Ja se on rehellisesti yksi Suomen parhaista räppibiiseistä ikinä. Vittu, sä sanoit, että tuosta kadulle erää. Kato kun mieltä hampaista kerää. Näytä niillä, jää! Mulla on purplee.
sulla purplek kuin she. Mutta joo, eiköhän tää video ollut tässä. Mä vaan halusin osoittaa mun niin kun ihailua kenties Suomen vaikutusvaltaisinta miestä kohtaan, jonka edessä suurin osa naisista kumartaa. Mä en oikein saa semmoista niin kun tosi diippiä syväanalyysiä vastaan noista 20 OG Lexa-klipistä, mitä YouTubesta löytyy, että suurin osa noista OG Lexa-jutuistahan on kadonnut ajat sitten jo bitti avaruuteen. Et mä tässä niin kun jo mietin, että mä rupeen syväanalysoimaan noita OG Lexan biisien lyriikoita, mut ei noista niin kun kaikista biiseistä ei edes löydy kunnon reuppia enää YouTubesta. Ja kaiken lisäksi, jos me ruvetaan niinku miettiä, että mitä OG Lexan lyriikat tarkoittaa, niin me ollaan todennäköisesti tässä koko päivä miettimässä niiden tarkoitusta. Absolut vodka, meitä hyvä setti, mun PC on vittu hyvä netti. OG Lexasta ei tosiaan oo tosi pitkään aikaan kuulunut yhtään mitään. Sen mä tiedän, että hänellä ainakin oli saabi, koska mä seurasin OG Lexaa Instagramissa aikanaan. Mut valitettavasti mä jouduin unfollaamaan sen, että mä seuran tasan 69 ihmistä, että ripse. Mä toivon, että OG Lexalla menee nykyään paremmin kuin mitä meni aikaisemmin. Et sehän on päässyt laitoksesta jo niin kuin vuosia sitten tässä vaiheessa. Et sehän on täyttää 20 tänä vuonna. Miettikää sitä, meidän pieni OG Lexa täyttää 20 tänä vuonna. Ja tietysti jos Lexa on noita salihommia jatkanut, niin varmasti on aika iso äijä nykyään. Et oisko kuin eeppistä, jos pääsis OG Lexan luo kahville vähän haastattelemaan sitä, että mitä kuuluu tänä päivänä. Mutta kuitenkin tää video oli varmaan tässä. Me tavataan seuraavassa videossa. Tilaa, jos tilatututtaa, tykkää, jos tykätytyttää, ja joo, hei hei!